Tervehdyksiä tämän kanavan seuraajat. Nyt on lehdissäkin ollut ja minuunkin ottaneet yhteyttä monet siis opettajat, jotka ovat ala-asteella ja erityisesti yläasteella opettajina ja jopa joissakin lukioissa. Niin he selittävät, että koko tämä järjestelmä, koulujärjestelmä on ihan pohjakosketuksissa. Että nämä oppilaat eivät enää arvosta opettajia ollenkaan, vaan he suhtautuvat näihin opettajiin ihan halveksivasti. Ja heillä on niin kuin ajatus, että opettajia ei tarvita mihinkään, mitään auktoriteetteja he eivät halua kunnioittaa. Ja tästä kaikesta seuraa se, että se koulutyö on pelkkää kärsimystä niin opettajien kuin oppilaidenkin kohdalla, kun jos ei opettajille anneta heille kuuluvaa auktoriteettia, niin mitä siitä opetuksesta tulee, ja jos he eivät niin kuin yhtään arvosta opettajia. Ja se on tietysti ymmärrettävää, osa on mulle sanonut, että se johtuu myöskin tästä woke-kulttuurista, eli jos opettajilla ei ole itselläänkään mitään järkevää annettavaa, jos he ovat tämmöisiä ääriradikaaleja, jotka kyseenalaistavat kaiken ja kiusaavat oppilaita miettimään, ovatko he poikia, tyttöjä vai jotakin siltä väliltä. Kysymys on siitä, että lapsetkin alkaa olla ihan sekaisin tästä systeemistä, mikä nyt tällä hetkellä on. Että kun puuttuu ne turvalliset rajat, ne systeemit, jotka tekee elämästä elämisen arvoista. Jos koko ajan ollaan tämmössä ristiriitatilanteessa, eikä ole mitään arvoja, mitään systeemejä, mitä tarjottaisiin selkeänä, niin lapset on turvattomia, ajelehtii ja tekevät sitten kaikenlaista myöskin sellaista, mikä ei ole heille hyväksi, eikä meille muillekaan. Eli tämä koulujärjestelmä on todella niin suuressa kriisissä, että poliitikotkaan eikä tavalliset ihmiset, varmaan teistäkin moni ei ymmärrä, miten kauheassa tilanteessa se koulu on, koska olette jo vähän vanhempia ihmisiä, ettekä siellä koulussa ole hetkeen olleet. Ja olen esittänyt kaikkia ratkaisumalleja, jotka perustuu toimiviin ratkaisumalleihin, joita on kokeiltu eri puolilla maailmaa. Jotka on osoittautunut toimivaksi. Ajatelkaa, miten irvokasta, että Suomi mukaan esittyy, että se on niin kuin koulutuksen mallimaa, kun on paljastunut, että Suomi on yksi turvattomuuden ja koulumenestyksetkin on olleet nyt tosi huonoja, koska aikaisemmin, kun meitä verrattiin, niin ne oli hyvin tarkkaan, niin mulla on sanottu, valittu ne ryhmät ja systeemit, minkä perusteella Suomea saatiin näyttämään korkealle, että se oppimisen taso ja oppiminen olisi jotakin korkeatasoista. Totta kai kun valitaan sopiva ryhmä, niin kyllähän se saadaan tulokseksi. Otetaan joku huippuryhmä, niin hyvin menee. Mutta myöskin on se, että lähes muualla kaikkialla maailmassa, ainakin länsimaissa, on siis paljon näitä maahanmuuttajia, jotka eivät juurikaan välttämättä saa kovin korkeita arvosanoja ja menesty. Ja Suomessa näitä on aikaisemmin ollut kovin vähän. Nyt kun niitä on Suomessa myöskin, niin alkaa näkyä se opetuksen romahtaminen. Ja se on tämän Lee Andersonin ja tämän kouluhallituksen hullutuksia, jossa tämä inkluusio, että kaikki pitää olla samassa luokassa, niin se on niin kuin kaiken hulluuden huippu. Niin opettajatkin sanoo, eli koko homma, ajatelkaa siis Liv Anderson ja tämä vihervasemmisto 4 vuoden aikana ajo lisää ajalas koko woke-kulttuurin kannattamisella kaikella. Lee Anderson aina sanoi, että inkluusiota vaan enemmän, eli kaikki sinne samaan kouluun, niin kaikki luokkaan, niin kaikki järjestyy. Totuushan ei ole näin. He ovat tuhonneet tätä meidän koulujärjestelmää, koko yhteiskuntaa, ja heitä ei niin kuin kukaan tunnu panevan vastuuseen. Ja siellä nyt Liv Andersonkin esiintyi jonkinlaisena presidenttiehdokkaana. Ajatelkaa, ja häntä käsitellään oikein pehmohanskoin. Siis Liv Anderson kuitenkin on entisiä kommunisteja, kommunistisen aatteen edustajia. Joka tapauksessa vasemmistoliitto ei ole millään terveellä pohjalla, hän näkee kaikesta. Lee Anderson on tämmöinen
huiputtaja, jonka varmasti jos oikein oikeasti katsotte hänen todellista esiintymistään ja sitä ideologiaa, mitä hän esittää, niin sehän on suoraan sieltä Amerikasta kopioitu, niin kuin SDP:nkin ja vihreiden. Se johtuu siitä, että heillä ei ole oikeasti enää mitään järkevää ideologiaa. Sen jälkeen, kun kommunistiset maat, kaikki ja sosialistiset maat ovat osoittautuneet hyvin epäonnistuneiksi, kaikki systeemit, ei niitä voi ihailla millään. No kun näin on, niin sitten on menty siihen, että ensin kopioitiin mahdollisimman paljon sieltä Neuvostoliitosta ja nyt sitten USAsta, mutta ei niitä hyviä asioita. Kokonaan se, mitä esimerkiksi republikaanit on saanut hyviä asioita aikaan, niistä ei Suomessa puhuta ollenkaan. Ei koulujärjestelmässä ja muuallakaan. Ja niistä vaihtoehdoista. Eli Suomessa on kopsattu yhden poliittisen liikkeen äärisuunnan näkemyksiä. Siis ei demokraateistakaan kaikki ollenkaan näitä woke- ja muita kulttuureita kannata. Siis amerikkalaisista on tehty tutkimus, että 70% amerikkalaisista, siis siinä on sekä republikaaneja että demokraatteja, niin keskimäärin eivät hyväksy tätä woke-kulttuuria. Eli se on hyvin, tai siis republikaaneista ilmeisesti ei juuri kukaan, ei kukaan hyväksy woke-kulttuuria, mutta muistaakseni se oli tosiaan jopa 70% demokraattien äänestäjistä ei tätä woke-kulttuuria hyväksy. Eli ajatelkaa tämmöinen pieni ryhmä, 30% noin, joka on siis amerikkalaisista noin 15%, niin ne tavallaan sanelee, mihinkä hullutukseen Amerikka on menossa. Mutta juuri tätä varten republikaanit ovat ilmoittaneet, että he kumoavat tämän koko woke-kulttuurin ja lähtevät woke-kulttuurin vastaiseen taisteluun, jolloin normalisoidaan elämää ja puututaan huumeisiin, väkivaltaan ja muuhun siellä Yhdysvalloissa ja tähän laittomaan maahanmuuttoon ja kaikkiin näihin ongelmiin. Mutta Suomessa ei tästäkään asiasta puhuta yhtään mitään. Niin mitä ihmeen merkitystä meidän uutisilla on, kun ei ole ollenkaan tasapuolisia? Miettikääpä sitä. Ja miettikää sitä, miten paljon rahaa ja voimavaroja me hukataan tällaiseen woke-lehdistöön, joka ei ole tasapuolinen, rehellinen, eikä se oikeastaan tuota uutisia ollenkaan. Uutisethan on tarkoitus olla sellaisia, että ne olisi asiallista tietoa ja monipuolista, jossa näkyisi eri näkökulmat ja mihin ne perustuu. Jos te haluatte minun kanssa näitäkin asioita miettiä, niin älkääpä epäröikö, tilatkaapas kanava, ei edes maksa mitään ja peukutetaan yhdessä. Kiitos paljon. Hei hei.